Lähdettiin Retkireppu-kanavasta tutun Peterin kanssa retkeilemään. Kaipasimme erämaan rauhaa, koskematonta luontoa, tiettömän taivaleen takana. Mutta päädyimme tänne, Kattilajärvelle. Tällä kertaa retken tarkoituksena oli ihan vaan lähteä yhdeksi yöksi metsään ja vähän tuulettuvaa, istumaan iltaa ja syömään jotain mukavaa retkiruokaa. Majoittajana meillä on tällä kertaa mukavan kompakti Luxen Hercules, jonka sydämenä sykkii Titanic-kamera. Kokeillaan lähteekö se jo tuolla. Jahka oltiin asetuttu taloksi ja hetki saatu huokaistua, oli aika alkaa ruoanlaittopuuhiin. Mä tiedän, että monet teistä syö lounasta yhdeltä. Ei välttämättä tällä niin yhdeltä yöllä. En mä tiedä. Oila. Tuosta vähän semmoista Wild Chival Rosetta. Suoraan Ranskasta. Rosé. Oila. Mhm. Eipä huono. Ei. Itellä kun on jäänyt noita kameroita pikkasen ylimääräisiä käytettävissä olevia, niin on tämmönen GoPro Hero 10, minkä mä haluan ehdottomasti lahjoittaa Terolle, että Tero saa semmosia hienoja videopätkiä kuvattua omilta reissultaan sinne YouTube-kanavaan ja muualle, niin tässä on sulle semmonen mahtava. Mulla on tuolla sitten muutama semmonen oikein endurance-akku siihen lisäksi ja muuta vähän lisätarviketta. Niin Kiitos. Aivan loistava. joo, niin näillä eväillä. Ruoka oli tosi hyvää ja kaikki niin. Ja ilta ilmiselvästi oikein mukava muutenkin, joten taitaa olla korkea aika käydä yöpuulle. Hyviä öitä. No niin, huomenta vaan. Kello on 11 ja täällä on pikkuhiljaa heräilty. Ruveta aamukahvin keittoon seuraavaksi. Sitten kai sitä täytyy ruveta valtavaa Herkulesta purkamaan taustalta. Saas nähdä minkälainen homma siinä. Katsotaan sitä kohta.
No niin, tämä reissu alkaa olla paketissa. Jos toi Peterin retkireppukanava ei ole vielä tuttu, niin käypä ihmeessä kurkkaamassa. Ja jos tämä video oli kiva, niin heitä peukkuu ja ei kyllä haittaa yhteystilat kanavankin. Ei muuta kuin ensi reissu. Moikka!